Aleksi taas, terve. Katoo taas. Miten nyt sit pelittääkö? Poistin tosta to yhden adapterin. Huomasin siinä videoilla, että pätki välillä, vaikka pitäisi olla laadukkaat ihan noi langattomat mikrofonit. Yli 200 euroa kumminkin setti. Joo, siinä oli se yksi video, kun mikrofonin johto meni sit säpäleeksi kokonaan, niin toi... Siinä silloin kerroin siitä, että tästäkin pyörästä oli, sai vähän lisää tietoa, että tämähän on niinku huutokaupasta se äijä ostanut ja tää on niinku joltakin varastettu ja tää on purettu sit aika paljon tästä osia. Saikin kuvia, koska minkälainen se oli ollut sieltä huutokaupan jälkeen. Täytyy laittaa tuohon vaikka link tai kuvaa, niin moottori ja runko ei voi ottaa täällä ollenkaan käyttöön sen takia, kun näistä jää jälki, että ne näkyy sitten papereissa. Sitten jos sulla on sellaiset, mikä on varastettu, niin useissa oot. Joo, niin... Muuten nyt ihan hyvin taas pelittänyt. Vaihan ton ledin tonne, niin... Ihan kohtuu hyvä se on. Hyvä vaan, että on kirkas, että noin edellä ajavat näkee. Tarvii varmaan laittaa tosta kamerasta se näyttö takaisin päälle, kun ei oo koskaan. Tänäänkin tein timelapseja tossa ja se oli automaattisesti itse sammunut, niin eihän siitä sit mitään tullu. Saadas katu. No tässä on marketti. Katsotaan kohta lisää. Joo, mihinköhän mä sit jäin. Niin se, että huutokaupasta se oli ostanut ja tässä on tää mittarista, niin tämähän ei oo niinku 2020, vaan tää on vaikka 2017 vai 2016. Et toi Lasadasta näitä mittaristoja saa, mut sitä 2020 mallia ei saa. Etuvalohan ei oo alkuperäinen, vaan just se jälkiasenteinen. Mut. Se on pikku asioita. Tätähän ei tarvi niinku käydä katsastaa 5 vuoteen.
Tää on kyllä täällä jännä täällä Thaimaassa, kun välillä tulee toi viemäri haju niin voimakkaasti kuin olla ja voi. Täällä on. Ja sitten. Jaa, ei tätä päässytkään. No. Taas oli toi puhelin löysällä. Ja niin, mähän kävin täällä silloin pyörähtää kävelle. Tossa, jossain mä kävin notkuun. Tossa se oli. Juu, täällä on kyllä moottoripyörässä oltava iskarit kunnossa. Tää on niin epätasasta nää tie. Yhti soottia, että on välillä betoni laattaa niinkö. En mä nyt tiedä. Toi jumalauta. Pitää varmaan säätää tota etuvaloa. En oo sitäkään tehnyt ollenkaan. Pitkä valo näyttää lyhyemmälle kuin. Miten siellä olis noin piuhat väärin? Tänne asti mä en oo kerennyt kävelee. Seafood pattoja. Joo, tilasi alumiinisen se kamerateline. Ei tuolla muovisella tee yhtään mitään. Ja sitten mahalaukku, eli mikä se on toi? Vittu, kun ajatuskaan kulje enää. Sehän ei oo enää muotia, mutta täällä se on muotia, koska sen saa tohon niin rinnan päälle ja siinä se on näppärä. Kun sit mä ajattelin, että mä ostan semmosen vähän isomman repun. Tietenkin veden kestävää pakko olla. Siinä olis 7. Koska siinä käy.
Ai vittu ja leukaremmi. Pitäis olla sellainen automaattinen. Vittu, viimeksi kyllä oli niin tilanne, että kyllä yhdellä jalalla tosi jalkatapi päällä ja vittu mitään tehtävissä. Siinä olisi ollut joku pikkumarketti. Oi vittu, nyt kun tuijaa nenä aloin. Se on varmaan se eikö? Asioilla kävi tossa noin. Sen sellas pienempää ostosta. Kattoo sit seuraavalla kerralla, jos kävis siellä tuossa etelärannalla. Se olisi sit siinä Reijongi, Pattaja, lentokenttää aika lähellä. Se olisi yksi paikka. Alkaa olla tuttu näky. Joka päivä näkee yhden minimissä. Mut juu, tällä kertaa tulee varmaan vähän lyhyempi video. XDTin kanssa siitä puhuttiin.
kuulemma kuuntelee mun videot, ettei se katoo. Sanoin, että mä sopeudun jo todella hyvin tänne taikkujen joukkoon, mutta en mä nyt usko, että mä vielä sopeudun. Kyllä toi on itse, toi tyyli on ihan erilaista. Kaasupohjassa mennään tonne niin kuin loppuun asti. Tossa ylhäällä toi kuninkaiden kuvat. Ne on niin kuin iso juttu. Täällä on vähän kuninkaiden kuvia ihmisillä kotonakin. Se on se ykkösherra täällä. Vaalithan täällä oli vähän aikaa sitten. Ja missähän se käännös oli? Nyt ei kyllä tuota kameraa. Mapsia käytössä. Oi, perskele, mä oon mennyt ohi, koska makro on tossa. Mees nyt krapille, niin pääsen minäkin siitä Hondasta ohi. Toimaalaista ukkaria tosta. Hettiskelen. Enkä mä oon nyt niin pitkälle tullut kumminkaan. Puolovalot, niin se on luotuksen jälkeen. Edes kiltisti nyt oottele. Mitsupattaja. No niin, onko noilla on kääntymisoikeus tässä? Tarvii maksaa. Se on se
taas siellä kirjan kanssa pitää käydä kumminkin joka vuosi maksaa samaan ne verot. Mä en edes tiedä paljon se mahtoi nyt olla mulle. En kysely. On se 2 000 tai mitä se sit on. Joo, vakuutuksia on tässä katellut kans ja se sellaista. Nyt kyllä kuulee niin kärskeleesti. Poliisi kopissa, kun kaikki hiljentää. Täällä on tuossa vasemmalla näkyy tuo koppi, niin se on poliisikoppi. Siellä se varmaan nukkumassa, että no niin, tuleehan sit siellä vesikuljetuksen kanssa. Sitä piti kysyä, että onks parempi, että mä muokkailen aina tolleen 2 videoa siihen päällekkäin, että näkyy niinkö tälleen, kun kypärä on päässä, niin eihän tässä paljon mitään nää silmät ja mihin mä kattelen ja höpöttelen. Mut sitä just, että kumpi on parempi, että pelkkä keula vai, tai siis tosta edestä vai laitanko mä sen pikku ruudunkin sinne. Ei se oo, se on vaan joka pätkällä tupla-aika, joutuu muokkaamaan. Mut se on pikku asia. Tännehän se on etujono. BMW-pyörä. Joku silloin joskus sanoi, että Pemaarikin oli niin kauan hyvää, kun alkoi tekee muuta kuin lentokoneita. Oli kyllä kanat palannut pohjaa, että skootteri vetelee hätävilkus päällä tai joku ihme vilkutus, kun jarruvalo vilkkuu noin paljon. Mut semmonen juuni. Ei kai se mitäänkö. Kiitoksia taas, että oot kattonut video. Mennään näillä eteenpäin. Jäi muuta kuin kesäodottelu sinne.